Ja oikein mahtavaa päivää kaikille. Tervetuloa katsomaan uutta Uhuhu-videota. Ja tässä videossa tosiaan vedetään Football Stadiums tämmönen, mikä viime videossa vedettiin Football Clubs. Eli tähän otetaan 64 kierrosta ja sitten lähdetään katsoa, että mitkä on hienoimpia stadioneita mun mielestä. Estadio Monumental de Nunes vai Khalifa Stadion? No kun mä en tiedä, miltä tää näyttää on. Eiku, toi on ulkoa toi kuva. Kyllä tää on hienompi. Joo, on se. Sitten kun siinä on Nuneskin mainittu. Estadio de Luz, Stadio Diego Armando Maradona. Juu, ei kahta sanaakaan. La Bombonera. Tää on hieno. Toi on mielenkiintoinen toi ulko-osa. Otan tää Dirtti Areena. VS Samara Areena. Otan tää Dirtti Areena, koska toi on hauskan näköinen. Hauskan näköinen. Nää on vähän pienellä nää kuvat. Saanko mä isonnettua tätä? Saan. Beira Rio vai Allianz Arena? Kyllä se Allianz on se sen verran upea. Haluaisin käydä joskus. Otetaan toi Olympiastadion ja vaikka Olympiastadion ei mikään lämpäreet olekaan. Sochi Fish Olympic Stadion. No mä en tykkää Olympic Stadion, niin otetaan toi. Ja toi on ihan nätti vielä kaiken lisäksi. National Arena Bukareste. Eli Romaniassa. Ja Amazonia. Kumpi on hienompi? Kyllä Amazonia on hienompi. Pistäkää muuten alas kommentti, että mikä on teidän mielestä hienoinen toi futestadikka? Missä olette itse vaikka käynyt tai ylipäätään mikä on hienoin? Siellä on Puskas Arena vs Allianz Stadion, niin mä en edes tiedä muuten, tää on aika paha. Kyllä mä otan Puskas Arena, on se vähän cleanimpi ehkä. Ehkä vähän cleanimpi. Mane Garrincha, eli tää on varmaan Brasiliassa. Voisin arvata, koska Garrincha on brasilialainen. Mut se on tommonen pyöreä, ihan mielenkiintoinen, tommonen niinku joku rengas. Ja, no, mut onhan tää nyt upea. Ei siitä voi kieltäytyä. Kyllä siellä on pakko mennä, oli kauhean iso kuvakin. Estadio Municipal de Praga. Onks tässä Pragan stadioni? Okei, joo. No mikäs siinä? Volgogrado. Emirates Estadio de la... toi on kyllä nätti. Nyt tippuu Emirates, tää on hieno areena. Ja sit se oli tommonen eri veri niin kuin yleensä on noin. Menee jatkoon kyllä. Harmi, et Suomessa ei mitään tämmösiä areenoita. Toi on mielenkiintoinen, otetaan se jatkoon. FNB Stadion vai San Siro? Kyllä mä San Siro otan tästä. On se sen verran hieno. Camp Nou, tässä on tää vanha kuva. Onneksi uusi sitten tulee tossa joskus. Beijing National Stadion, mitä ihmettä. Nyt on muuten kaksi aika hienoa stadikkaa. Mennään varmaan tuolla Pekingillä. Saint Petersburg. Tottenham Hotspur. Tää on hienompi. Mun vielä värit katon. Niin. Yöllä on otettu kuva ja sit jos on jotain ledi, niin mä sytyn. Mä sytyn. Toi on hienompi. Näitä onkin aika paljon kyllä. Oi, nyt on ihan tuoret tuolla. Mut jos katsotaan itse stadioni Mercedes-Benz Arena Stuttgart. Mä jopa otan tuossa Stuttgartin jatkoa. Tuossa on jotain tuommoista vanhaa juttua, niin en mä tykkää tuommoisesta. Stuttgartin menee jatkoon tästä. Baku Olympic Stadion, Stade de France. Toi on kyllä hieno, mutta tää on legendaarinen kyllä. Mennään silleen, ja sit kun toi oli Olympiastadion, mä en niitä haluaisi kyllä paljon ottaa jatkoon. Pernambuco. Onpa hieno. Kyllä sillä mennään, kun on yökuva. Yökuvalla saa pisteitä kyllä multa. Dragao. BBVA. Mennään Dragaalla, koska yökuva. Yes. Hyvä perustelu tosiaan toi. Albaid Stadion. French Arena. Toi on nätti. Tykkään ulkoa. Milloinkohan täältä tulee se HP:n tulostuskoneen stadioni? Nyt on muuten ihan helvetin hieno. Johan Cruyff Arena. Kyllä. On muuten pieni, mutta ihan nätti. Arena Fontaine, oh my god. Jumalan kautta on hieno.
kuka edes suunnittelee, että on hieno areena? He siinä on se HP-tulostuskone. Joo, eiköhän me mennä tota. No, kyllä me sille nyt alkuun ainakin mennään. Vaikka ei toi tulostuskone mikään hieno olekaan. Velodrome, Stade Louis. Tää on muuten hienolla paikalla. Tosta kun painat pallon yli, niin se on tuon meressä. Mutta ei ole niin hieno stadikka kuin tämä, niin mennään tällä kuitenkin sitten, joo. Loppu ja lopuksi Warsaw National Stadion. Mä haluan kyllä käydä tosi, kun me mennään Warsawaan. Joo, mennään sillä. On upea stadikka. Haluan käydä sisällä, ostaa paidan ja jos on joku mielenkiintoinen pelaaja. Europa Park Stadion. Kyllä Mineiro on parempi. Mineira on siis, anteeksi. No, Wembley UCL stadikka. Mennään sillä. Siellä pelattiin finaali kuitenkin. Onko nyt niin, että täällä ei ole sitä, missä on se turkkilainen areena? Se, missä menee se ihme vihreä otus. Se käärme tai mikä lohikäärme onkaan. Tää on kyllä ihan hemmetin oudon näköinen. Mitä ihmettä. Nyt se on siellä keskellä peltoa. Tuo on toi hienompi. Nizhny Novgorod. Warsaw Arena on hienompi. Johan Cruyff vai Peking? No kyllä mä otan tässä vaiheessa Peking. Diego Armando. No joo, kyllä Diego Armando menee tosta jatkoon. Sekin on areena, missä haluan käydä. Siis jos nyt rehellisiä ollaan, tää on ehkä legendaarinen tää Wembley. Mut onhan tää Friends Arena nyt ulkoapäin ihan hemmetisti hienompi. Herranjestas. Dos Nunas Municipal. Tää on mielenkiintoinen. Mä kyllä pysyn tossa. Sitten San Mames vs Arena. No, tää on vaan hienompi versio tosta. Toisesta. Kyllä. Sitten on tää Silma-areena vai Amazonia. Kyllä mä otan tää Silma-areena. Näyttää niin joltain renkaalta tuokin. San Siro on legendaarinen, hieno, mutta tää on paljon hienompi. Tämmönen simpukka. Niin sillä mennään. Pernambuco. Joo, kyllä se on hienompi. Borisov-areena. Miksi tässä voisi olla Pori-areena? Voisi olla vähän parempi. Jep, mutta toi on olympiastadikka, niin mennään tolla. Ja on tää kyllä hienompikin ulkoa, tossa on noita jotain ihmereikiä. Tai täpliä, en mä tiedä. Stade de France, siitä jatkoon kyllä pääsee. Stadio, nyt on tää Dirtti Arena vs. Kyllä mä otan Dirtti Arenan jatkoon. Puskas vs. Moses. Moses on hienompi. Oi, oi. Camp Nou, totta kai legendaarisin stadioni varmaan maailmassa. Otetaan toi, kun se on toi keltainen stadikka, niin se erottuu joukosta. No nyt menee Allianz kyllä tuon HP-tulostimeen edelle. Ja sitten mennään seuraavalle kiesille. Tästä lähtee Friends Arena ensimmäisenä Round of 8. Sitten lähtee Pekingin National Stadium. Sitten lähtee... kumpi menee? Siis tää on vaan hieno stadikka. Mä sytyn tolle. Otetaan toi Dirtti läpällä jatkoa. En mä tiedä, onko se edes hieno, mutta nyt on päässyt jo tänne asti. Diego Armando Maradona. Borisov Arena vai Arena das Duas? Kyllä tää hittaa differentti. Hittaa different. Camp Nou siitä totta kai, ei voi unohtaa. Ja sitten tää simpukka. Nyt tulee muuta oikeasti pahoja. No, tää nyt oli helppo, onneksi Barça tuli vastaan. Simpukka vs Diego Armando Maradona. Kyllä mä menen simpukka, se on vaan upea stadioni. Kun hienoahan tässä haettiin. Pekingi näyttää hienolta tossa joen rannalla. Humama stadioni, sekin pääsee niinku tänne näin. No, nyt mun on pakko ottaa Camp Nou. Tää on vaan niin legendaarinen ja hieno stadioni. Se ei ehkä näytä hieno, mutta se on oikeesti hieno. Tästä menee Humama. Ja, niin.
Tässä nyt pitäisi sitten päättää jotain. Jos tässä olisi uusi Camp Nou, se olisi 100% Camp Nou. Mutta täällä vanhalla, niin mä veikkaan, että tää voittaa kyllä nyt. Althumama. Ja mä nyt en jaksa loginnaa. Joskus loginnaan, kun jaksan. Althumama stadion, se on vaan hieno. Toi on sairas. Ketäs täällä olisi voittanut? Allianz Camp Nou. Mikä? Bernabeu. San Siro. Wembley. Maracana. No, onko toi muka hieno? Signal Iduna Park. No mulle ei tullu edes tota. Toi on ihan nätti. Noit mulla tuli. No joo. No joo. Näkyyks tää sitten minkä mä valitti? 20. 1. Mitä? Winrate 48%. No joo. Oli ihan mielenkiintoinen ja oli ihan nätti kyllä toi viimeinen stadikka, mikä me sit laitettiin voittajaksi. Ohi Camp Nou, mutta Camp Nou legendaarisin areena varmaan mun mielestä. Mutta ei ehkä enää niin hieno, varsinkin toi vanha, mutta onneksi uusi on siellä tulossa, niin pääsee sinne sitten ehkä tulevaisuudessa katsoa Barsan pelejä. Niin kelpaa kyllä. Ja kiitti, että katsoit videon ja me nähdään ensi videossa. Meikäläinen kiittää ja kuittaa. Ja so, heipä hei.